Kuka olen? Jonna. Tää on mun lapsuuden koti täällä Hyypässä. Ja Tampereella nykyään siis asustelen. Oon siellä asunut vuodesta 2011. Semmonen matkailualan yritys kuin Matkapojat, niin mä oon siellä markkinoinnissa. Teen siellä graafista suunnittelua. Et tavallaan joo, siinä vähän pääsee käyttämään luovuutta, mutta ei ehkä niin paljon mitä toivoisin tai haluaisin. Ehkä jonain päivänä kuitenkin, että se olisi niinku vielä enemmän. Mutta sitten sen takia onkin niinku kiva, että on tämmöisiä isompia projekteja sitten, missä pääsee niinku vastapainona sitten tekemään tämmöistä hyvin luovaa työtä. No, mä oon Make. Mä oon kans täältä Kauhajoelta Kalakunmäestä. Mä muutin ensin Jurvaan opiskelemaan puusepäksi ja sitten sieltä Tampereelle opiskelemaan sosionomiksi. Mun päätyö on Tampereen kaupungilla lastensuojelussa. Sitten mä sivutoimisesti opetan puutöitä ja puunveistoa Tampereen seudun työväenopistolla. Sitten mulla on vielä tää oma toiminimi Joka Palikan höylä, jonka toiminta on nyt viime vuonna ja tänä vuonna keskittynyt tekemään aluetaidetta Ruisrockille. Jonnan kanssa me tavattiin joskus 7-luokalla tuolla kansalaisopiston kuvataidekoulussa. Siis ihan loistava se kuvataidekoulu siihen, että todellakin. Se mahdollisti niin paljon. Ja loi semmoisen pysyvän kipinän tekemään ja kokeilemaan kaikkia ihan kaikkea taiteen eri muotojakin. Joo, ja tosi hyvän perustan maaleista ja materiaaleista. Sepä. Ja sitten, että kun siellä kannustettiin niin paljon, että mitä tahansa omia ideoita oli, niin ne aina jotenkin ylistettiin tosi isoiksi ja sitten se kannusti hirveästi, että jos ei itse pitänyt niitä niin kummosina ja sitten joku kehuu ne maasta taivaaseen, niin kyllähän se tuntuu kivalta. Me halutaan tehdä tällaisia töitä, mihin pääsee niin kuin katsojan mukaan, että viime vuonna niihin taloihin, mökkeihin mitä tehtiin, niin se oli sellainen levähdyspaikka, se Keidas, että sinne sai mennä varjoon istumaan ja makoilemaan ja levähtämään siellä festareilla, että kun ensimmäinen festaripäivä alkoi ja mentiin itse sinne paikalle, niin huomattiin, että se meidän Keidas on ihan täynnä ihmisiä. Ja se oli sen koko 3 päivää. Mikään kasvi ei ollut vaihtanut paikkaa eikä kukaan ollut edes nimikirjoituksiaan siihen jättänyt, että se jotenkin, siitä tuli myös hyvä mieli. Että, joo, ja viime vuonna sitten se oli aika sellaista opettelua muutenkin, että Ruisrock ei tuntenut sillain meitä eikä me tunnettu heitä ja että se oli sellaista kaikin puolin opettelua, mutta sitten kun nähtiin se, että mikä se alue on ja miten siellä toimii hommat ja mitä se mahdollistaa, niin sitten alettiin tavallaan siinä miettiä, että ensi vuonna tehdään niin paljon isompi juttu. Ja niinhän me tehdäänkin. Me ollaan suunniteltu varmaan sellainen puoli vuotta tätä. Niin, pitiköhän marraskuussa olla ensimmäiset ideat? Siis me oltiin ideoitu vaikka mitä, joista me sitten itse valittiin 2, jotka me käytiin esittelemässä Ruisrockille ja tää on nyt se niistä 2, minkä he valitsi. Ja tää on kyllä niistä 2 se älyttömämpi, että mä oon myös aika onnellinen, että he valitsi tän, että onhan tää nyt aika älytön. On tää ehkä vähän kyllä. Ja onhan se työmääräkin aika vähän silleen älytön. Työmäärä on älytön ja ei me tätä niinku 2 pystyttäisi tehdäkään. Että meillä on apuna sellainen 10 hengen talkootiimi,
Ja sitten lisäksi kaikkia muita sukulaisia ja ystäviä aina auttelemassa. Jep. Että tuossa tulevana viikonloppuna tänne tulee puolet meidän talkootiimistä, tai melkein kaikki oikeastaan, ja silloin tapahtuu paljon, että tänne tulee kourallinen puuseppiä ja muita osaajia, ja sitten naputellaan puusepän liitoksia tossa sitten aamusta iltaan. Jep. Ja ehkä siitä älyttömyydestä vielä, että jotkut tutut rakennusinsinöörit on näitä suunnitelmia tarkastanut, niin he on myös todennut sen älyttömäksi, että ei se ainakaan kustannustehokasta ole. Se niin kuin isopuinen rakennelma, koska mä oon puuseppä, niin mä toteutan sen sillä puuseppämäisesti puusepän liitoksilla, mutta isosti, ja se ehkä tekee siitä älyttömän, että ei mene ihan sellaiseen perinteisen rakentamisen kategoriaan vaan. Ja ehkä sitten on myös aika älyttömiä nämä meidän materiaalimäärät, niin kuin 100 metriä kangasta ja montako metriä puuta meillä on? En tiedä, en muista, aika monta 100 metriä, ainakin puoli kilometriä, varmaan enemmän tällaista lankkua. Joo, ja tänä vuonna mä oon tuossa kangasjutussa oon suunnitellut 5 erilaista painokuosia ja mä tuun painaan itse käsin noin ainakin 50 metriä kangasta. Osa tulee tuohon meidän suureen puuteokseen ja osa tulee sitten rannan ympäristöön sinne metsään roikkumaan. Ja niihin taloihin tulee sitten kans. Meillä on sen takia, kun me viime vuonna suunniteltiin taloja, niin haluttiin just se, että ne on niin kuin monivuotisia, että me voidaan käyttää niitä sitten tulevinakin ruississa. Ja se oli myöskin ruissin toive, tämmöinen niin kuin kestävä taide tavallaan, että niitä voidaan kyllä muokata, mutta se, että ne niin kuin ei ole mitään mikä se sana on? Kertakäyttötaidetta. Joo, ja sitten että materiaalivalinnat on myös sellaisia kestäviä, että siihen pyritään, että kaikki on niin kuin käytettävissä uudelleen. Ja viime vuoden materiaaleista kaikki tulee nyt tähän uuteen projektiin. Kyllä. Ja sitten on vielä paljon lisää. Ja meillä on tänä vuonna myöskin enemmän tässä meidän teoksessa tämmöinen ympäristötietoisuus teemana. Niin, jos vähän aloitan alusta tätä tämän vuoden projektia, että nimi on Roskakala, joka kattaa sitten tämän kaiken, mitä me tehdään, vaikka tämä teos on siellä laajalla alueella, että ne ei ole kaikki yhdessä paikassa, vaan niitä on vähän ripoteltu pitkin poikin, mutta Roskakala on tämän yhteisen teoksen teema, tai siis nimi ja sitten tämä ympäristötietoisuus ja sitten tällaiset kestävät arvot, voiko sanoa kestävä kehitys tai joku tällainen niin ajatus meillä tässä taustalla pyörii, että nämä materiaalit on valittu sen mukaan, että esimerkiksi kaikki puutavara, mitä tänä vuonna käytetään, niin on haapaa, jota jotkut vielä kutsuu roskapuuksi, mutta haluan tällä osoittaa, että se on erinomaista puutavaraa ja tosi nättiä ja sitä on mukava työstää ja että se on muutakin kuin tulitikkupuu. Nämä meidän ajatukset tässä teoksen ympärillä, eli oli nämä roskapuut, oli se yksi. Ja sitten meillä oli niin tämä Roskakala nimi, niin sitä me mietittiin puhutaan paljon näistä
me ei haluta olla liian kantaa ottavia, mutta eikä ollakaan, mutta me vaan niinku, mitä me otettiin tähän, minkä kautta me tätä teosta lähdettiin suunnittelemaan, niin oli niinku roskapuiden lisäksi nämä roskakalat, että myöskään sellaisia ei ole, että ja niiden roskakaloiksi kutsuttujen kalojen, vaikka särkikalojen syönti, hän on nyt tosi kovassa nousussa ja se olisi sellainen tärkeä ja ekologisesti kestävä proteiinin lähde ja tällaisia asioita me ollaan tässä mietitty. Ja sitten vielä, mikä liittyy noihin Jonnan kankaisiin, niin niissä on sitten vielä tällainen roskateema. Niihin on siis piirtänyt siis roskakuosia, mikä sitten ja sitten kun se tulee siihen olemaan siellä meidän roskakalassa, niin sitten sitä tätä merten ja järvien muovijäteongelmaa ja sitä ylipäätään sitä luonnon roskaamista, niin se on se vähän tarkoitus herätellä semmoista ajatusta. Ja just se, että me ei haluttu semmoista tavallaan sekin se roskakuosit, niin sä huomaat ne vasta sitten, kun sä oot siellä tarkastelet sitä teosta lähempänä, että se ei ole silleen heti suoraan haluta sitä ilmasta, vaan se on silleen vähän herätellä ajattelemaan. Niin ja tätä teemaa, mitä nyt, ympäristöteemaa, mitä nyt muutenkin tässä paljon käsitellään joka saralla, niin halutaan olla mukana siinä keskustelussa. Kyllä.